Kaikki, kaikki se. Se on mä naas. Ja mä oon näst. Tänne. Kousan muskeeni. Niin. Ehkä äidille tai äidin menemmin on lopuksi. Ja sieltä sitten tulee ehkä Fortnite-striimi varmaan, kun ovi on lopuksi. Ja niin edespäin. Ai niin, jos me ei lääkä. Niin. Tässä on näin Mikku Fluki ennen lähtöä. Taksi tulee hakemaan minut. Ja niin edespäin. Kun mulla on taksikorttikin. Niin. Toimitus. Käytän kamerille hyvät loput. Ja se. Se on niin, se on nyt niin loksen sulle. Näin sulle. Ja noin. Ihan mukava käymistä. Niin. Pidä tukia tässä näin. Joo, ensiksi ennen kuin lähdetään, koska on kauhean jano. Mä olin siinä aluksi kylmä jaksaa olla äijä. Koska mä olen tottunut enemmän äiti kyyrissä menemään kotiin, mutta äitinä menee niin myöhään, et niin ilta taksi. Mä lähdin äidin viestiä, että mä jaksaisin suorata täällä, mut äiti pakotti menemään taksilla. Juu. Meinasin striimata äsken, mut en mä sit se striimakaan. Mä teen, miten on. Joo. Nyt juodaan vielä. Sunnuntaina. Olen tänne takaisin. Näin olen suunnitellut, jos jaksan, niin totta kai mä ehkä jaksan lintuilla tänne jo sunnuntaina. Katsotaan. Eli perinteisesti sunnuntaina tulee ehkä Fortnite-striimiä. Niin. Soolona varmaankin tulee, kun mä en jaksa pelata mitään pleikkakavereiden kanssa. Jos ne on vaikka kettuilis mulle, niin mä en jaksa siinä. Tai kysy aina kysymyksiä, mihin mä en halus vastata. Niin. No katsotaan sitä nyt. Elaks mä yksin vai kaveritten kanssa? Mun ne on monta kertaa kutsunut imua. Ja mä olen joutunut niille sanomaan, että mulla ei ole edelleen Fortnitea. Sitä ilmaspelisysteemi. Niin kohta mulla on Fortnite. Kunhan mä asennan ja niin mistä se sähköposti ja salasanasti pääsi pelaamaan. Kun mä muistan. Kun mä muistan, kun mä vaihoin sen eilen yöllä. Mä menin joskus 6 aikaan nukkumaan tänään. Ja herätyskello. Se oli siinä 12 paikalla. Päivällä niinku. Mä olen niinku 2 kertaa valvonnut tänne viikolla. Oliko se nyt maanantaina?
Taisi olla maanantaina ja sitten eilen. Sitten muilla päivillä mä niin mun tiistain mä nukuin koko illan. Heräsin 3 ja nukahin sitten jossa viiraita. Uudestaan sitten keskiviikko ja keskiviikko nukuin kans illan. Tai en sille illan, mut menin siinä joskus 10 vai ehkä. Ja sit niin, mä olen valmiina odottamassa taksia. Mä välin katselen ikkunasta ulos, milloin se tulee. Vähän perinteen kunniaksi. Melokea. Juu. Siinä on ne perus B-vlogi. Kyllä mä meinasin striimata ehkä tänä illemalla uudestaan, kun äiti vähän niinku pilasi, kun sanoi, et soitan taksi. Niin. Mä tallensin taksin numeron, mutta en kerro kenen taksin kuskin. Niin. Mun on pitänyt julkaistaa tällä viikolla kaikki lauluvideot, mitä mä oon viisi viime viikolla tai edes viikolla laulanut. Ja sitten hieno video, mitä mä viime viikolla tein. Ja sitten muutama vlogi, muistaakseni olen tehnyt. Esimerkiksi tänä ja yhden mä ilmoitusvlogin tein Sinterestriimistä. Juu. Joo, mä odotan uuden vlogin tässä odotellessa. Juu, tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa moi.